Moi. Nyt tulee strategiavideo, eli ihan perus pokeristrategiaa on luvassa ja aiheena on pottikertoimet pokerissa. Tätä on toivottu moneen kertaan ja nyt tämä tulee. Mennäänpä suoraan asiaan. Eli mistä on kyse? Kun puhutaan pottikertoimista, niin kyse on panostuksen ja potin koon suhteesta, jota verrataan mahdollisuuteen voittaa käsi. Eli yleensä on tilanne, että kuuluuko meidän maksaa vai eikö meidän kuulu. Otetaan tämmöinen ihan yksinkertainen tilanne Riverillä, koska täällä tämä monesti on puhtaimmillaan ja yksinkertaisemmillaan tämä homma, koska kun vastustaja lyö Riverillä, me mietitään maksua, että kipataanko vai maksetaanko, niin tiedetään sitten kun me maksetaan, että sen jälkeen ei tule enää uusia kortteja pöytään, ei tule uusia panostuskierroksia, ei ole mitään tämmöisiä tekijöitä enää mukana. Ja esimerkiksi tässä tullaan Riverille ja potissa on 2000 merkkiä. Vastustaja lyö 1000 merkkiä, eli tämä UTG2 lyö 1000 merkkiä tähän pottiin. Nyt me pohditaan sitten, että pitääkö meidän maksaa vai eikö. Ja ei nyt pohdita mitään, että mitä tässä kädessä on aikaisemmin tapahtunut, vaan mietitään ihan vain pottikertoimien näkökulmasta. Eli meidän pitäisi maksaa 1000 merkkiä, jonka jälkeen lopullinen potti olisi 4000 merkkiä. Eli 2000 oli, kun tultiin Riverille, vastustaja löi tonnin, me lyödään vielä, tai maksetaan tonni, niin sitten se on 4 tonnia yhteensä. Joten lasketaan se meidän maksu suhteessa lopulliseen pottiin. 1000 jaetaan 4000, tulee laskimella 0,25, mikä on sama kuin 25%. Eli tämä tarkoittaa sitä, että jos voitetaan käsi tässä tilanteessa yli 25% todennäköisyydellä, maksu on voitollinen. Ja monesti on tilanteita vaikka, että voi olla aloittelija, voi ajatella näin, että vastustaja lyö Riverillä ja se lyö vaikka just tuollaisen puoli pottia tai jotain, niin se miettii, että no joo, sillä on varmaan parempi käsi kuin mulla, niin heitetään pois. Mutta se, että sillä on varmaan parempi käsi, niin se ei haittaa, koska se, vaikka sillä on yleensä parempi käsi, niin silti voi olla voitollinen maksu, koska tässäkin tilanteessa tarvii vain 25% ajasta olla tosiaan meidän, tai yli sen meidän kuulla vähän niin kuin oikeassa, eli meillä kuulla parempi käsi. Ja varsinkin livessä on tilanteita, että vastustaja vaikka ei malta olla, niin vähän tulee käsiä, että ne bluffaa aina kun on mahdollista, niin ne vähän niin kuin ylibluffaa näissä tilanteissa. Ja tätäkään ei tarvitse oikeastaan käydä laskemaan se enempää, kun muistaa tämän, että kun puoli pottia vastustaja lyö, niin 25% on se, että sitä useammin meillä pitää olla parempi käsi, niin silloin kannattaa maksaa. Toinen nyrkkisääntö, jos vastustaja lyö potilliseen, niin tarvitaan 33%. Eli tässä tilanteessa, jos 2 tonnia on potissa, kun tullaan Riverille, vastustaja lyö 2 tonnia, meidän pitää maksaa 2 tonnia, eli jakolasku olisi 2000 jaettuna 6000, siitä tulee 33%. Ja näin se toimii. No, toinen semmoinen suht yksinkertainen tilanne, mutta mikä saattaa vaatia vähän enemmän ajatustyötä kuitenkin, mutta ennen floppia. Me korotetaan buttonita 300 merkkiä, eli täältä me ollaan korotettu, ja sitten täällä Big Blindilla on coachi, joka menee all in 1500 merkillään. Eli sillä on enemmän, tai meillä on enemmän merkkiä kuin sillä, eli käytännössä tällä on vain merkitystä tällä sen merkkikoolla silloin. Meidän pitäisi maksaa 1200 merkkiä, jonka jälkeen lopullinen potti olisi 3050 merkkiä. Eli sama laskutoimitus kuin äsken, 1200 jaetaan 3050, saadaan 39%. Eli meidän pitäisi voittaa useammin kuin 39% ajasta, jotta maksu olisi voitollinen. No nyt sitten arviointi, että onko tämä, voitetaanko me Kalle Akka suitilla useammin kuin 39% ajasta. Sitä nyt on intuitiivisesti hankala hahmottaa, mutta tähän on paljon näitä apukeinoja, muun muassa tämä pokeristrategin Equilab taitaa edelleen netissä olla ilmaiseksi saatavilla. Tällä voi pyöritellä esiin näitä erilaisia näitä käsijoukkoja, eli rangeja, että miten ne pärjää mitäkin kättä vastaan. Ja tänne voidaan laittaa nyt vaikka tämä Kalle Akka meille, ja sitten pistetään vastustajalle vetästään tuosta suoraan tuommoinen, otanko nyt tiuka kohrange, että jos se menisi vaikka näillä oolin, näillä kaikilla käsillä, eli nämä on suittikäsiä ja samaa maata, nämä täällä, ja nämä on näitä offarikäsiä, eli eri maata. Sitten kun tuosta pistetään tämä laskemaan, tämä nyt laskee tätä pitkäänkin, mutta se asettuu tuonne jonnekin 42,5%, eli sen verran meillä on mahdollisuus tai todennäköisyys voittaa tämä käsi tällä meidän Kalle-Akalla. Ja kun se oli 42%, ja meidän piti saada 39%, niin mehän saadaan enemmän, joten tämä olisi niukasti voitollinen maksu tuommoista käsijoukkoa vastaan. Nyt vastustaja pelaa löysempää vaikka, niin sitten tämä on vielä parempi maksu ja näin poispäin.
Niin noita pyörittelemällä tämmöisillä laskureilla ja muilla, niin siitä semmoinen hyvä mututuntuma alkaa näihin tulemaan pikkuhiljaa. No, mutta flopilla ja turnilla sitten asia ei ole ihan näin yksinkertainen. Eli kun ei olla siis all-in tilanteessa, niin tämä asia on vähän mutkikkaampi. Eli vaikka osattaisiin arvioida se meidän voittotodennäköisyys ja verrata sitä saatavilla olevaan pottikertoimeen, niin mehän ei koskaan tiedetä, mitä tapahtuu turnilla ja riverillä. Esimerkiksi tässä kuvassa vastustaja on lyönyt flopilla ja meillä on Kalle Akka, eli meillä on ylikortit ja meillä on suora välinveto, niin me vaikka arvioitaisiin, että meidän vaikka kuuluu maksaa tai mitä arvioidaankaan, niin koskaan ei tiedetä, että voihan olla, että me ei osuta vielä turnille ja vastustaja lyö uudelleen, eli me joudutaan maksamaan siellä vielä enemmän. Tai sitten voi käydä niin, että me pystytään bluffaamaan turnilla tai riverillä potti ilman osumaa kotiin. Tai sitten voi käydä niinkin, että me osutaan ja saadaan lisää merkkejä pottiin lyömällä ja korottamalla itse. Eli tässä on niin paljon eri skenaarioita, mitä voi tapahtua, että tätä on hyvin hankala käydä laskemaan. Pitäisi tehdä niin monia oletuksia, että miten vastustaja käyttäytyy eri tilanteissa. Että sanoisin melkein, että tätä ei alkuvaiheessa kannata kyllä tätä asiaa stressata, eikä varmaan myöhemmässäkään vaiheessa kauheasti ollenkaan. Pitää vaan mielessä sen, että yllättävän löysästi näissä voi maksaa, koska monellakin on se tyyli vaikka, että ne lyö flopiin, ja sitten ne lopettaa lyömisen sen jälkeen, jos ne ei ole osunut, että saadaan vaikka bluffilla se usein. Tai sitten tässäkin meillä on ihan kelpokortit, kun meillä on ylikortit ja se kymppi, niin meillä on hyvin kyllä tässä vetoja, että tämäkin näyttää kyllä ihan maksulle äkkiseltään. Ja toki mehän voidaan aina myös korottaa, että sehän on yksi vaihtoehto, korotetaan tähän ikään kuin vähän niin kuin semi-bluffilla, että jos se vastustaja luovuttaa, niin hyvä, viedään potti kotiin, jos se maksaa, niin okei, me voidaan silti saada paras käsi tässä turnilla tai riverillä. Mutta tämän pointti ylipäätään oli, että tätä asiaa niin ei ihan näin suoraviivaisesti voi soveltaa flopilla ja turnilla, kun ei ole all-in tilannetta. Mutta sitten jos on se all-in tilanne flopilla tai turnilla, eli tämmöinen all-in lyönnin maksu flopilla tai turnilla, kun sitä harkitaan, niin tähän on tämmöinen näppärä oikotie, millä tässä voi arvioida sen oman voittomahdollisuuden, kun arvioidaan meidän auttien määrä. Eli autit on semmoisia kortteja, mitkä antaa meille parhaan käden. Eli esimerkiksi tässä tilanteessa niin kaikki herratat antaa meille värin, ja se on hyvin todennäköisesti paras käsi. Joskus toki vastustaja voi saada vaikka täyskäden tuossa myöhemmin turnilla ja riverillä, mutta karkeasti ottaen kaikki herrat on meille tässä auttajia. Niillä saadaan hyvin usein se paras käsi, voittava käsi. Eli tilannehan tässä on ollut se, että on tuommoinen floppi, me on löyty 300, ja tämä coachi, mikä on tunnetusti tiukka pelaaja, hyvin tiukka, niin menee all-in 1500 merkillään. Eli kun äskeistä matikkaa, aikaisempien slaidien matikkaa käytetään, niin meidän pitäisi voittaa käsi yli 31% todennäköisyydellä, jota tämä maksu olisi voitollinen. Eli tässä meillä on 1200 maksettavaa, ja sen jälkeen kokonaispotti olisi 3850, eli 1200 jaettuna 3850, niin saadaan tuo 31%. Niin nyt käyttäen näitä meidän ikään kuin tätä oikotietä, niin voidaan arvioida, että saadaanko se 31% vai ei. Ja tämä on semmoinen oikotie, että voidaan laskea flopilla tämmöisessä tilanteessa karkeasti todennäköisyys autit kertomalla 4, ja se on suoraan se prosenttiluku, se meidän voittotodennäköisyys. Ja turnilla se on autit kertaa 2. Ja ajatellaan nyt, että tämä coachi on tosiaan tiukka veturi, niin leikitään nyt, että sillä on tuo S ainakin tämmöisessä tilanteessa vaikka vähintään, että se ei sillä ei ole vaikka jotain suoran vetoa tai huonompaa hirtan vetoa tai muuta semmoista, koska jos sillä on vaikka niitäkin siellä mukana, niin silloinhan meillä on tässä, meillähän voi olla paras käsi jo nyt, ja sitten me voidaan myös saada kallella ja akka osumalla ja muuta, niin meillä on hankala arvioida sitä silloin, että mitkä ne meidän autit on. Niin ajatellaan nyt vaan näin, että meidän autit on ne hertat. Ja herttoja on yhteensä pakassa 13, nyt niitä on nähty jo 4, joten niitä on 9 kappaletta jäljellä. Eli meillä on 9 auttia. 9 korttia voi tulla, mikä tekee meille sen parhaan käden. Ja kun ollaan flopilla, niin laskukaava on, että autit kertaa 4, eli 9 auttia kertaa 4, siitä saadaan 36, eli 36% on se meidän voittotodennäköisyys. Ja tämä pitää, tämmöinen karkea nyrkkisääntö, niin tämä pitää melko tarkkaan paikkansa. Ja nyt kun tämä on 36%, meidän todennäköisyys voittaa, ja me tarvitaan vaan se 31%, mikä täällä aikaisemmin laskettiin, niin tämä on voitollinen maksu.
Ja toki turnilla ihan sama logiikka, mutta ne autit vaan kerrotaan kahdella, koska silloin ei ole enää niin paljon kortteja tulossa. On tulossa vaan se yksi kortti, niin se todennäköisyyskin on pienempi, että saadaan se käsi maaliin. Mutta joo, tämmöistä näppärää tuota oikopolkua voi käyttää. Jeps. Siinä oli tuota pottikerroin asiat, ja välillä kysytään aina, että tarviiko pokerissa paljon matikkaa, niin tätä syvempää matematiikkaa niin ei tarvii kyllä, ellei mennä aivan huipputasolle pokerissa. Että tällä voit olla ihan hyvin pokeriammattilainen tällä matemaattisella osaamisella, mitä tässä käytiin läpi. Että niin kuin, tätä hankalampia juttuja ei juurikaan peruspokerissa vastaan tule. Ja tuota, ylipäätään näistä pottikertoimista, jos tämäkin tuntuu haastavalle niin kuin miettiä, että en osaa vaikka livessä hahmottaa, että okei, nyt pitää maksaa näin paljon ja paljon siellä potissa jo on ja mitä siitä tulee, kun se nyt jakaa ja näin poispäin, niin tuota, jos se tuntuu haastavalle, niin siitäkään kannata liikaa stressiä ottaa, että riittää oikeastaan, kun tästä ehkä, tai sanoisin, että on semmoinen karkea kuva, että liikutaanko nyt jossain 30% vai 40% vai 50%, että paljon se on niin kuin se meidän vaadittava voittotodennäköisyys, niin se riittää hyvin pitkälle. Ja kun pelaa paljon, niin näistä tulee semmoisia niin kuin mututuntumia aika hyvin, että mikä riittää ja mikä ei. Että en mikään näitä pottikertoimia, niin itse asiassa aika harvoin päädyin laskemaan pelitilanteessa arvioimaan näitä. Että jos on joku viikon livereissu, missä pelataan 10 turnausta, niin voi olla tyyli, että kolme kertaa lasken tämmöistä ehkä jossain olin tilanteessa. Että usein just tätä 4 ja 2 nyrkkisääntöä lasken tuota tilannetta, että kannattaako maksaa vaiko eikö. Eli ei näitä kauheasti sillä tavalla, tai tulee tilanteita vastaan, mutta niihin semmoinen mututuntuma tulee ja tietää monesti ihan suoraan, niin kuin, että joo, tässä kuuluu maksaa ja tässä ei kuulu maksaa ja näin poispäin. Mutta jees, pistäkäähän tuota palautetta video alle, että oliko hyvä setti ja onko kysymyksiä, onko korjattavaa, onko kommentoitavaa. Näitä voidaan tehdä lisääkin tämmöisiä ihan perusstrategia-aiheita, kovin syvällistä strategiaa. En osaa opettaa, mutta ehkä tämmöisiä perusasioita. Mennään tällä eteenpäin ja palataan seuraavalla videolla asiaan. Se on moi!